17-vuotisten ensimmäinen alkuerä on liikkeellä. Ja näyttää siltä, että Arttu Peltola siellä tulee Eaglesista ensimmäisenä ja tiukan vastuksen antaa Fred Björkist. Ja nämä kaksi ennakkosuosikkia. Ja rata 4 näyttää olla tyhjä, eli Juho Koivisto ei startannut. Ja 17 toinen alkuerä. Ja siellä tulee Alexander Björkrenin Trotista radalle 2. Ja heti hänen Yeah.